Tavallaan suuri ongelmahan tässä on niinku se, että ihmiset ei oikeasti niinku missään vaiheessa esitä minkäänlaisia ratkaisuja niinku mihinkään ongelmaan, vaan ne ihmiset vaan koko ajan jauhaa siitä, että miten tästä asiasta pitäisi keskustella. Joten mä nyt tuon tähän tämmöisen oman ratkaisumallini pöytään, joka on varmaan ihmisille kauhistus, koska tässä lopetetaan melko paljon tämmöisiä juttuja, jotka mun mielestä tuntuu aivan käsittämättömän turhalta, mutta samalla niiden tilalle tuodaan jotain huomattavasti paljon tehokkaampaa. Ja aletaan näistä näin, että mitä niin kuin pitäisi ensimmäisenä poistaa. Eli kahdenvälisissä ohjelmissa on semmoisia juttuja, joissa ei oikeasti tosissaankaan ole mitään järkeä. Niin kuin siis jotain metsittämisiä, huumevalvontaa Afganistanissa. Ne YK-joukot on siellä sen takia, että ne niin kuin valvoo sitä, että niitä huumeita vaan voidaan tuottaa lisää. Tutkikaa asioita, niin tekin saatte tietää tänään. Niissä ei ole niinku mitään järkeä. Ja näihin on tehokkaampia kaavoja toteuttaa näitä. Ja mä tuun siihen kyllä niinku mukaan jossain vaiheessa. Mutta sitten oli tämmöinen, että humanitaarinen apu. 74,97 miljoonaa euroa vuosittain kaadetaan humanitaariseen apuun. Ja tästä ei ole ruoka-apua ollenkaan. Ja tää on yksi semmoisia kohtia, jota mä itse suosittelen lopettamaan. Koska jos näitä niinku ruokapaketteja, lääkkeitä ja kaikkea muuta jaetaan semmoiselle alueelle, jossa on lähelläkään niinku sotatoimia, niin silloin siinä käy niin, että ne armeijat ryöstää ne niinku humanitaariset tarvikkeet. Aivan varmasti. Niin kävi Bosniassa, niin kävi Sudanissa, niin kävi Somaliassa, niin kävi joka puolella, missä on joukkoja, jotka ei saa ampua niitä ryöstäjiä, kun YK-joukot ei saa tehdä mitään, jos niiden kamat viedään. Ne saa ampua vasta siinä vaiheessa, kun niitä itseään ammutaan. Niin sen takia ne armeijat vie niiden kaikki niin nämä humanitaariset tarvikkeet. Ne ryöstää ne niin siltä väestöltä. Ja väestö ei pysty tekemään niille mitään. Eikä YK-joukot pysty tekemään niille mitään. Sen takia tää on niin vaan yksinkertaisesti sitä, että niin rahoitetaan niitä vittuun sotatoimia. Ja jos halutaan humanitaarisesti auttaa, mä en todellakaan kiellä sitä, että humanitaarista apua ei pitäisi antaa niin jossain mielessä. Ja meillä on erittäin tehokkaita keinoja se vahtimiseen, että se menee perille. Meillä on punainen risti, meillä on erikoisesti niin YK on omat niin kuin jutut ja tällaiset näin, niin minkä takia niitä ei käytetä. Niin kuin, se on tässä niin kuin, tämä juttu. Okei, kansalaisjärjestöjen toiminta. Tämä tuntuu mun mielestä enemmän semmoiselta, että tämänkin voi järjestää jollain toisella tavalla kuin vain antamalla niille. Yksi oli semmoinen, minkä jatkamista kannalta oli tämmöinen niin kuin Itä-Timorin konfliktien ratkaisemis joku järjestösysteemi, joka ideana on se, että kun siellä on niitä saatanan sissä ja metsässä ja sitten on niinku normaalia kansaa, jos tapahtuu jotain yllättävää, niin tämä järjestö astuu semmoisessa niinku välineuvottelijassa näille tyypeille niin, että nämä ei tapa toisiaan niinku sen hämäännyksen seuraamuksena, mitä siitä tulee. Okei, sitten hallinnolliset kulut, yllättävää, 57,45 miljoonaa euroa hallinnolliset kulut, se on kuitenkin 6% siis melkein 7% siitä rahasta, mitä me laitetaan kehitysyhteistyöhön, menee puhtaasti hallinnollisiin kuluihin. Ja tähän on mun mielestä just nyt keinoja, että laitetaan sitä rahaa kulkemaan enemmän YK:n kautta ja sitten niin kuin EU:n näiden niin kuin järjestöjen kautta, eikä niin, että itse yritetään niin kuin näitä systeemejä hallinnoida näin pienenä maana täällä pohjoisesti, koska ei meillä ole minkään niin kuin sitä. Tässä on sanotaan, että mitä pidemmän vivun kautta yrität kontrolloida tilannetta, niin sen enemmän sitä tarkkuutta häviää siinä matkalla. Ja kun tätä tarkkuutta yritetään lisätä rahalla, niin se nyt tietää, että sitä rahaa sitten menee jossakin vaiheessa ja lapioimalla hukkaan. Ja yksi semmonen, mikä tuolta löytyi, 43,87 miljoonaa vuosittain menee Maailmanpankille. Se on semmoinen, mikä ehdottomasti pitää lopettaa. Maailmanpankki on niin toimimaton systeemi, ettei mitään järkeä. IMF, eli tämä International Monetary Fund, joka paikkaan, johon se on lonkeronsa työtänyt, niin siellä on tapahtunut aivan täyskatastrofi. Chile, Argentiina, Venezuela, Indonesia, Somalia, Puola, siis kaikki paikat, Venäjä. Kaikki paikat, mihin oikeasti IMF on jollain tavalla lonkeroitaan tunkenut, niin on joutunut niin kuin johonkin aivan käsittämättömän taloudelliseen katastrofiin sen jälkeen. Se johtuu sitten taas enemmän tästä näin niin kuin, täysin vapaasta kapitalistisesta Friedmanilaisesta linjasta, jota IMF laittaa näiden lainaehtojen mukana ne tyypit ajamaan ja muuta. Joten ne
suurin piirtein valtio jää paikalleen, mutta se myy kaiken omistuksensa ulospäin ihan sikahalvalla, niin kuin ja sitten sille jää se massiivinen laina, jonka korkoja se ei pysty enää ilman mitään tuottavaa omaisuutta maksamaan, koska siis kansan verotettavuus ei tule saamaan sitä lainaa kasaan. Sen takia ne on ikuisessa velkasuhteessa IMF:ää kohtaan. Ja pahinta näissä on vielä se, että etenkin Chilen ja Argentiinan tapauksessa niin nämä lainat otti diktaattorit, jotka sitten vaan niin kuin, kun ne oltiin syystyneen vallasta, niin huomattiin, että hei, nehän on siirtänyt miljardeja Sveitsiin. Eli ne kansalle jäi ne velat, mutta ne niin kuin rahat on itse asiassa jossain niin kuin ihan muualla. Ja niin kuin tällaista toimintaa IMF on sponsoroinut. Mutta okei, nyt se ratkaisu, miten tämä homma toimisi paremmin. Eli kun tuolla on kuitenkin rahaa, ja se on löysää rahaa, ja sitä on paljon. Ja tämmöinen niin kuin yksittäisten projektien tekeminen tuonne ulospäin, niin se ei auta niin kuin oikeasti mitään. Että jos sä annat ihmiselle kalan, you know, niin se syö sen päivän, niin on varmaan ihan tyytyväinen. Mutta jos sä annat sille ongen, niin se voi kalastaa ja syödä koko loppuelämänsä. Ja tää kertaantuu tosielämään sitä kautta, että suomalaiset on oikeasti tosi tosi hyviä yhdessä asiassa. Ja se on kouluttaminen. Meillä on yksi maailman parhaita koululaitoksia. Ja kaikkien testien mukaan. Ja sit muutenkin, siis musta tuntuu siltä, että suomalaiset on jotenkin tällaisia niin kuin hirveän hyvin asiaa vastaanottavia ihmisiä. Ja meidän koululaitos sitten henkii kanssa sitä. Niin käytetään sitä. Etenkin kun meillä on nyt valmistunut niin kuin uusi hieno Aalto-yliopisto ja muutenkin koululaitosta löytyy niin kuin joka puolella, niin me voidaan yksinkertaisesti tehdä niin, että tämä ulkomaalaisille opiskelijoille sit opiskelusta maksullista, perustetaan stipendiohjelmia Afrikkaan, silleen, en nyt tiedä mikä olisi hyvä määrä, mutta mä oon itse ajatellut silleen, että jos me saataisiin vaikka 200 ihmistä tänne näin vuosittain opiskelemaan jotain 3 vuoden koulutusta, joka täytyy kuitenkin sträätälöidä niin kuin sen mukaan, että se soveltuu näille. Ja vielä just semmoisia ihmisiä, jotka on oikeasti käynyt siellä lähtömaassaan jo koululla, joilla on jonkinnäköinen englannin kielen taito ja tälleen näin, niin me voidaan ottaa sieltä opiskelijoita tänne näin. Me voidaan rakentaa niille asunnot. 900 miljoonassa eurossa on mistä ottaa. Me voidaan oikeasti rakentaa niille asunnot tänne näin. Sitten kouluttaa niitä 3 vuotta ja lähettää ne väkkiin. Ja mikä on niinku vielä tähän näin, että mikä tekee tästä se oikeasti ratkaisun tästä asiasta, on mikrolainat, joita ihmiset on antanutkin niinku erinäköisiin kehitysprojekteihin. Niinku mutta nyt ne ihmiset on täällä ja niillä ihmisillä on ammattitaitoa. Ja ne voi niinku hakea rahoitusta täällä näin. Me voidaan perustaa joku tyyli valtion tai alle tai yksityinen joku semmoinen niinku, yritys, joka pyrkii antamaan 10 000 20 000 euroa rahaa uusien yritysten perustamiseen sitten siellä kohdemaassa. Jolloin he pystyy alkaa alusta niin kuin tämän talouden rakentamiseen. He saa, niin kuin, he saa niin kuin, alkubudjetin sille, he saa niin kuin, yhden koulutetun niin, henkilökunnan jäsenen, joka voi kouluttaa muita. Ja jos nämä liittyy yhteen keskenään, niin niillä alkaa olemaan niin kuin, oikeasti niin kuin, aika niin kuin, suurta omaisuusmassaa tässä käytössä. Ja etenkin jossain Afrikassa, niin 10 000-20 000 euroa on aivan järkyttävää kisoa rahaa. Joten, niin kuin, ja jos vaikka viisi maata omaksuu tämän politiikan, jokainen kouluttaa 200-400 henkilöä vuosittain. Jolloin se tarkoittaa sitä, että ne on 1 200 ihmistä vuosittain 3 vuoden kuluttua menossa Afrikkaan. 15 vuoden kuluessa se tarkoittaa sitä, että siellä on noin 12-20 000 koulutettua ammattilaista, joilla on varaa tehdä asioita. Miljoonaluokassa varaa tehdä asioita. Niin tämmöinen ratkaisu mun mielestä olisi huomattavasti parempi kuin se, että me vaan niin kuin lapioidaan rahaa sitä ongelmaa kohti, kun me voidaan ihan oikeasti silleen tehdä niistä ihmistä itsestään, jotka siellä on. Niin auttaa itseään. Ei, tästä oli lyhykäisyydessään. Niin, mutta, eikä tämä varmaan ole kokonainen ratkaisu, mutta ainakin tämä on jonkinnäköinen avaus johonkin suuntaan, että mitä me voitaisiin tehdä, koska tämä nykyinen niin kuin, ei-maahanmuuttaja saat rasistikeskustelu, niin se on täysin hedelmätöntä. Nämä on ratkaisuja, joissa asioita muutetaan. Okei.
Nähdään taas.